Sanoisit. No niin, tässä on Luukas Mikkonen. Tulitikku kädessä odottaa. Kysymyksessä on palotesti. Luukas on rakentanut talomallin, jossa on 4 huonetta. Tulipalo alkaa olohuoneesta sohvan ja tuonne kakluunin välistä. Luukku on jäänyt auki. Aurinkoinen ilma, paikka Dagsmarkissa, Kristiinan kaupungissa, tuuli pohjoisen suunnalta noin 5 metriä sekunnissa. Ja testi voi alkaa. Anna se tulitikun palaa, älä paa heti, anna tulitikun palaa vähän aikaa. Vaan sinne uuniin tuu. No niin. Työnnä vähän lähemmäs. Se ei ole tarpeen. No, kyllä se syttyy. Tuli etenee aika nopeasti. Sohvan reuna on syttynyt palaamaan. Savu alkaa muodostumaan. Tulipalo etenee aika nopeasti. Nyt alkaa jo seinässä kohtaa olla mustia jäätiä paljon. Sohva on palannut puoliksi. Tuli on rajoittunut vielä kyllä yhteen huoneeseen, se ei ole levinnyt toiseen huoneeseen vielä. Nyt jo seinät on tulessa ja seinään on palannut reikä. Toinen huoneen seinä on vielä ehjä, mutta sieltä nousee toiselta puolelta jo savua ja tuli on tunkeutumassa jo seinän läpi siellä. Nyt näkyy naapurihuoneen puolella tulta. Naapurihuoneen puolella tuo tuli on niin ihan valtoimenaan yksi huone on lähes täysin palannut. Nyt on 3. huone on syttynyt palaamaan. Se on kattorakenteita. Seinät on. Tuuli lisää tulen tehoa. Lämpö nousee erittäin nopeaa. Nyt on kaikki huoneet on tulessa ja ulkoseinät on palamassa. Tuli on erittäin rankka. Talo on palannut melkein kokonaan ja palokunnalla ei ole mitään mahdollisuuksia enää pelastaa tätä taloa. Lattiat on palannut myös. Aloituksesta on kulunut noin 3 minuuttia ja talo on palannut lähes kokonaan. Talon toinen päätyy, lattiarakenteet enää jäljellä. Alkukohdasta ei enää jäljellä enää kuin hiiltä. Hiilikasa jäljellä ja pikkuisen lattia on jäljellä palamatta vielä viimeisessä huoneessa. Palo on täydellinen. Aika on kulunut noin 4 minuuttia. Siinä jäljellä pieniä savuavia kasoja. Testi loppuu tähän. Aika on kulunut 4 minuuttia.